Jes, huomenta vaan linjoille ja tervetuloa Oscar Softwaren ja ATR Softwaren yhteiseen webinaariin. Aiheena tänään on PDM-järjestelmien ja ERPien yhteistyö, eli kun suunnitteludata kohtaa tuota. Ja ketä meillä on tänään panelisteina, niin itse olen Markku Virtanen, edustan Oscar Softwarea. ATR Softilta meillä on Salosen Tero, ja jotta tämä ei jäisi pelkästään ATK-miesten myyntipuheiksi, niin ollaan raahattu myös Jurvasen Aleksi Peltuotteelta vahvistaa sanomaa, että ihan pelkkää puhetta on. Mutta sen pidemmittä puheitta niin mennään ihan tämmöisten niin lyhyiden perusesittelyiden kautta, että mitä Oscar tekee, mitä ATR tekee, niin sitten tähän meidän asiakaskeissiin. Ja Oscar Software on tämän näköinen firma noin lukujensa puolesta, eli me palvelemme noin 700 teollisuuden tukkukaupan asiakasta Suomen PK-sektorilla. Teemme 12 miljoonaa liikevaihtoa. Meitä on 120 henkeä plus. Me ollaan kotimainen yritys ja suomalaista koodia. Noin 46 henkeä meidän tuotekehityksessä tarkoittaa, että olemme selkeästi suurin ERP-kehittäjä Suomen maassa. Mutta tämä ihan ytimekkään lyhyesti tässä mittakaava, missä toimitaan. Mutta mitä me sitten tehdään? Niin me kehitämme noin SaaS-perusteista liiketoiminta-alustaa. Me haluamme nähdä, että me olemme enemmän kuin ERP, ja mitä se sitten tarkoittaa, se tarkoittaa sitä, että meidän tämä liiketoiminta-alusta pitää sisällään noin kokonaisuuksia, joista yksi on tämmöinen perinteinen ERP, jos se halutaan tehdä ahdasmielisesti, niin se ei välttämättä sisällä noin talousjärjestelmiä. Meidän malli sisältää talousjärjestelmät, ja sen lisäksi meidän Oscarin tekemisessä on mukana myös talouden ulkoistuspalvelut, eli meiltä saa tätä pakettia niin kuin myös palveluna loppuun asti. Toinen vähän poikkeava kulma, jos katsotaan tähän ahdasmielisesti tätä ERP-tekemistä, niin on digitaalinen kaupankäynti, eli me tarjoamme myös järjestelmät verkkoliiketoiminnan ratkaisuilla, jolla oikeastaan voitaisiin seuraavalla kaudella ottaa vähän auki, että mitä tämä tarkoittaa. Eli meidän näkemyksellä niin tämä ERP laajenee tosiaan liiketoiminta-alusta sen osalta, että itse ERP on kohtalaisen laaja, se laajenee tuonne asiakkuuden hallinnan suuntaan, se laajenee tuonne esimerkiksi varastohallinnan toiminnallisuuksiin tai käsikapulatasoon asti. Siellä on myös noin MESSI- tai APS-maisia, eli näitä tuotannon suunnittelun tarkempia työkaluja noin määrissä, jossa yleensä on totuttu touhuaan erityisillä niin täsmäratkaisuilla. Sen lisäksi on tosiaan tämä taloushallintokulma, missä mennään tosissaan syvään päätyy, mutta sitten tämä yksi meitä muista erottava kulma on tuo digitaalinen kaupankäynti, ja tässä usein voidaan vähän kyseenalaistaa, että miten verkkokaupat ja ERP nyt sinällään liittyy yhteen. Ehkä se puhdas verkkokauppa ei välttämättä olekaan se meidän juttu, mutta nämä verkkoliiketoiminnan nykyratkaisut on erinäköisiä portaaleja, jotka itse asiassa sisältää useimmiten tämmöisiä verkkokauppamaisia ominaisuuksia. Meidän juttu on ehkä tarjota tämmöistä syvempää esimerkiksi asiakasportaali- tai toimittajaportaalin dataa, jossa hyödynnetään koko sitä ERPin tilannekuvaa, esimerkiksi tarjoamalla vaikka tuotannon tilannekuvaa sinne loppuasiakkaille, jos omat järjestelmät ja prosessit sen mahdollistaa, että sitä uskalletaan näyttää, niin tämän tyyppinen visio meillä on tuo digitaalisen kaupankäynnin puolella. Nyt nämä 3 palasta yhteenlaskettuna talous, ERP, digitaalinen kaupankäynti tarkoittaa meidän kielellä tätä Oscarin liiketoiminta-alustaa.
Tänään puhutaan, meillä on itse asiassa muutamakin tämmöinen enemmän niin ERP-runkoja, jotka tähtää puhtaasti enemmän valmistavaan teollisuuteen, teolliseen tukkukauppaan, ja sitten on tämmöisiä dedikoituneempia tukkukaupan ratkaisuja. Tänään me ollaan tässä meidän Oscar P1-tuotteessa. Toki samat lainalaisuudet pätee meidän Oscar Pro-tuotteeseen, joka tähtää tänne valmistavan teollisuuden teollisen tukkukaupan järjestelmiin, ja siitä nämä tämän päivän esimerkit, josta nyt sitten ATR Soft on yksi meidän kumppanuus, eli voidaan mennä sitä eteenpäin. Tämä PDM-yhteistyö on ehkä semmoisia niin kuin toistuvimpia valmistavan teollisuuden rajapintatarpeita. Ja meillä on ollut pitkä yhteistyö ATR Softin kanssa. Me ollaan rajattu, vaikka me tehdään ERPiä melko laajalta, niin me emme silti kuvittele, että me olemme tekemässä kaikkia mahdollisia yritysjärjestelmiä, mitä maa päällään kantaa. Ja tämä PDM-maailma on selkeä vastuualuejako, jonka toiselle puolelle niin näemme, että tarvitsemme kumppaneita, tarvitsemme kumppaniratkaisuja, ja nyt esimerkiksi ATR Softin kanssa niin ollaan 10 plus vuotta toimittu rajapintojen kautta eri PDM-järjestelmiin ja sitten myös ATR Softin omiin järjestelmiin, mutta niistä meidät johdattaa paremmin perille niitä. Joo, kiitos Markku alustuksesta. Muutama sana ATR Softista, eli yritys on perustettu vuonna 2000. Liikevaihto oli viime tilikaudella noin 5 miljoonaa euroa, tulee jonkun verran kasvamaan tälle tilikaudelle. Työllistetään sellainen 60 henkilöä. Meillä on päätoimipaikka Turussa ja Suomessa myöskin Tampereella pieni sivutoimipiste. Mikä on sellainen ollut aina punainen lanka meidän tekemisessä, niin halutaan olla mahdollisimman lähellä sitä loppuasiakasta ja palvella heitä hyvin, ja siitä sitten eräänlaisena kiitoksena tai todisteena on vuosittain asiakastyytyväisyyskyselyn tulokset, eli toi 97% tarkoittaa sitä, että se on keskiarvo vuodesta 2009, kun on säännöllisesti samanlainen asiakaskysely lähetetty aina kaikille sellaisille asiakkaille, kenen kanssa on tehty projekteja sinä kyseisenä vuonna, ja tämä on se prosenttiosuus, ketkä on vastannut siihen, että on ollut joko tyytyväisiä tai erittäin tyytyväisiä saamaansa palveluun, niin siitä muodostuu se kuva, että ei ole ihan hatusta vedetty. Nyt tässä webinaarissa keskitytään Oscar-yhteistyöhön, mutta sille vähän perspektiiviä, että meidän Custom Tools-tuotteella niin on, voi sanoa, globaali käyttäjäkunta. Meillä on paljon asiakkaita Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, jonkun verran Aasiassa ja Australiassa. Eli maailmanlaajuisesti semmoinen 1500 eri lähinnä valmistavan teollisuuden yritystä käyttää Custom Toolsia. Ja meillä on myöskin maailmanlaajuinen jälleenmyyjäverkosto siihen, että myydään sekä suoraan että sitten jälleenmyyjien kautta. Eli Custom Tools on SolidWorks CADin kumppanisovellus, ollut vuodesta 2003 Gold Certified statuksella siellä, niin ihan yrityksen alusta lähtien on tätä tuotetta asiakkaille tarjottu, että tämä on meidän ykköstuote. Tehdään toki paljon muutakin sit Custom Toolsin lisäksi, eli kaikki 60 henkeä ei siellä sen tuotteen parissa toimi, vaan on tällainen perinteinen ohjelmisto, täyden palvelun ohjelmistotalo, eli tehdään ihan tämmöistä perinteistä ohjelmistojen suunnittelua ja kehittämistä. Tässä on myöskin noissa laatikoissa muutama julkinen asiakasreferenssi, mitä kenelle näitä palveluja tarjotaan.
huomattavan paljon data- ja integraatioiden kanssa toimitaan, eli voi olla migraatioita eri järjestelmästä toiseen, esimerkiksi vaihdetaan PLM-järjestelmää tai CAD-järjestelmää, niin halutaan säilyttää se historia, niin näitä palveluita tarjotaan, ja mikä nyt tämän päivän aiheena tässä on, niin integraatiot, niin se on yksi iso osa, että tehdään ERPien ja PLMien, PDMien välillä. Nykyään nyt on paljon eri mahdollisuuksia, miten pystytään integroitumaan, ja enemmän siirrytään erilaisiin pilvipalveluratkaisuihin, mikrointegraatioihin ja näin päin pois, että on eri tapoja nykyään tehdä integraatioita. Ja sitten tietenkin, mikä on ollut jo muutaman vuoden tällainen geneerisen tekoälyn kehityksen myötä, niin voisi sanoa, että tämä menee aika mediassa paljon esillä, niin tekoälyratkaisuja, niin näitä myöskin tehdään eri yrityksille siihen pohjautuvia ratkaisuja, ja tarjotaan myös erilaisia ylläpito- ja tukipalveluja pidemmillä sopimuksilla. Sitten jos mennään eteenpäin, niin en lähde näitä tästä avaamaan, ettei käytetä koko webinaariaikaa tähän, mutta tälleen niin vaan yleiskuvana, että paljon tehdään eri teollisten asiakkaiden kanssa projekteja, myös jatkuvia palveluita, eli ne mitä äsken oli sinne 4 laatikkoon, jos niitä avaa vähän enemmän, niin paljon esimerkiksi tuotantoon liittyen tehdään erilaisia konfiguraattoriratkaisuja, PDM-PLM-järjestelmien päälaajennuksia, joskus ERP-järjestelmien päälaajennuksia, ja mitä tuossa hiljattain katsottiin, niin historia-aikana on toimitettu tällaisia räätälöityjä asiakasprojekteja niin yli 700. Jotkut on hyvinkin pieniä, jotkut on sellaisia, että on useamman vuoden kestäviä projekteja. Skaala on tosi laaja meidänkin asiakaskunnassa, että on muutamia miljoonia vaihtavia yrityksiä, ja sitten isommat on puhutaan miljardiluokan yrityksistä. Paljon erilaisia projekteja, erilaisia mielenkiintoisia asiakkaita. Yes, jos hypätään sitten tuohon seuraavaan sliceen, niin siinä käydään vähän lävitse, mitä Peltuote on. Eli Peltuote on tällainen suomalainen maatalouskoneita valmistava konserni, että se koostuu emoyhtiö Peltuotteesta ja tytäryhtiö Tumeagrista, että karkeasti 30 miljoonaa liikevaihto, 120 ihmistä töissä ja 60 maata sitten, mihin viedään tuotteita. Ja sitten Peltuotteella oikeastaan 2 päätuoteperhettä, eli lietteenlevityskoneet sekä kivenkeräyskoneet, josta ollaan ehkä sitten varsinkin ulkomailla niin enemmän tunnettu brändi. Mutta siinä kuitenkin vaikka 2 tuoteperhettä, niin se sisältää karkeasti 10-15 tuotetta, mitä tavallaan meidän pitää jatkuvasti ylläpitää ja kehittää, josta me päästäänkin sitten vähän tähän alkuun, eli tuohon seuraavaan sliceen, missä käytiin meidän lähtötilannetta lävite. Eli kun puhutaan tuollaisesta määrästä tuotteita ja aikaa ennen tätä rajapintaa, niin se kaikki ylläpito tehtiin manuaalisesti, eli suunnittelu suunnitteli, ja sen jälkeen joku yksittäinen tuotannon henkilö ihan manuaalisesti avasi niitä vanhaan ERPiin, niitä nimikkeitä, tuoterakenteita. Ja tämä sinänsä oli todella hidas prosessi, eli koska se vaatii sen, että se suunnittelija käyttää sitä työaikaa siihen infoamiseen, ja sitten joku työntekijä käyttää ihan tällaiseen manuaaliseen näpyttelyn sitä työaikaa, plus että se sisältää tosi ison riskin siihen, että tuoterakenteisiin tai nimiketasolle jää niin kuin virheitä. Ja sinänsä ne virheet nyt ei haittaa, jos puhutaan, että se on mutteri tai prikka mitään väärä määrä, mutta sitten jos siellä on pitkän polun ostokomponenttia vaikka tuoterakenteessa väärä määrä ja sitten me ostetaan ERPin perusteella, niin se aiheuttaa sitten pahimmassa tapauksessa viivästyksiä tuohon asiakastoimituksiin. Eli sitten kun me lähdettiin tätä uutta ERPiä, siitä taitaa nyt olla karkeasti Peltuotteella 5 vuotta, niin lähdettiin sitten Oskarin kanssa miettimään sitä, niin tunnistettiin heti siellä määrittelyvaiheessa tarvetta sille, että saataisiin se
suunnitteludata vietyä tuonne Oscarin päähän niin kuin rajapinnan ylite. Ja siinä sitten tavallaan tämä Athersoftin rajapinta tavallaan tuli kyssäriksi. Ja oikeastaan mikä meillä oli sitten eli se, että se nähtiin, että se rajapinta on myös toimiva ratkaisu. Eli siinä on se, että tavallaan että me pystyttiin käyttämään sitä suunnittelutuoterakennetta suoraan tuolla tuotannon tuoterakenteena. Että se on aika sellainen yrityskohtainen asia, mutta se meidän yrityksen kohdalla lähti toimimaan. Ja siinä nähtiin myös se, että Oscarin ihan niin kuin sitten ERPpi taas tukee sitä, että siellä päästään sitten sitä suunnittelun tuoterakennetta muokkaamaan Oscarin omilla työkaluilla sitten siihen muottiin, että se toimii myös tuotannossa, että ei tarvitse tavallaan ihan puhtaasti ajaa sitä suunnittelun tuoterakennetta, vaikka se tuodaankin sen rajapinnan ylite, niin se ei tarvitse suoraan sitten määrätä sitä tuotannon tuoterakennetta. Niin siinä nämä kun saatiin katsottua, että tämä on ok, niin sen oikeastaan jälkeen sitten nämä rajapinnalle jäi niin kuin määritettäväksi vaan, että mitä tietoa siellä sitten nimiketasolla siirretään, että miten se nimike avataan, mitkä on perusparametrit, missä muodossa tuodaan tiedostoja ja mitä tiedostoja tuodaan. Eli oikeastaan kun oltiin päästy siitä, että todettiin, että se rajapinta on ok ja päätettiin siitä, että mitä sieltä halutaan tuoda, niin sen jälkeen se oli niin kuin meidän yritykselle oli tosi simppeli projekti tavallaan siitä eteenpäin, että se oli oikeastaan sitten, niin kuin, voi puhua melkein tästä avaimet käteen periaatteesta, että se oli sitten vaan enemmän testausta ja käyttöönottoa sen jälkeen, mutta ei tarvinnut niin kuin säätää sen jälkeen enää mitään. Ja nyt jos sitten katsotaan karkeasti, onko se 5 vuotta, niin kuin äsken sanoinkin, se on ollut käytössä, niin mitä me ollaan saavutettu sillä, niin meillä on suunnittelijoiden työaikaa saatu kohdennettua todella paljon tehokkaammin tavalla itse siihen suunnittelukäyttöön. Ja lisäksi me ollaan saatu vapautettua sieltä tuotannosta resursseja muihin hommiin, kun siellä ei joku yksittäinen henkilö tai useampi henkilö tavallaan avaavassa manuaalisesti tuoterakenteita ja manuaalisesti ylläpitämässä niitä. Ja se on tavallaan myös se, että kun meillä on monesti myös asiakaskohtaisia räätälöintejä osassa laitteista, niin tavallaan se, että me saadaan ne suunnittelupöydältä tuotantoon ja sitä kautta muun muassa ostoon, niin huomattavasti aikaisempaa nopeammin tämän rajapinnan avulla. Ja se, että meillä on sitten se, kun rajapinta vastaa siitä ylläpidosta, niin meillä on aina tavallaan siellä tuotannossa käytössä viimeisimmät revisiot, ja mitkä on ihan kohdillaan. Että ollaan huomattu, että huomattavasti ollaan säästetty tavallaan siinä, että meillä on tavallaan on oikea määrä sitä nippeliä siellä tuoterakenteella ja on oikeat revisiot käytössä, kun lähdetään ostamaan tavaraa. Ja oikeastaan tähän sitten oli vielä pikku demopätkä. Eli sinänsä tämä rajapinta on suunnittelijoidenkin käyttää tosi simppeli. Eli ihan puhtaasti solikan päällä meillä on export-nappi, jota kun painetaan, niin se lähtee sitten generoimaan noin DXF, PDF, IGESit ja perustaa uudet nimikkeet tarvittaessa tuonne Oscarin kantaan. Ja jos vastaava nimike löytyykin sieltä kannasta, niin se tarkastelee mahdollisten revision muutosta ja tekee revision muutokset sinne olemassa oleville nimikkeille. Ei kannata säikähtää, tuossa hieman näyttää tuosta räpsyvältä tuo demovideo, mutta se johtuu ihan taas meidän yrityskohtaisista asetuksista, että me ollaan päätetty, että me halutaan siinä vaiheessa, kun me tehdään eksportti, niin generoida ne kaikki DXF ja PDF, ja on ymmärtänyt, että siinä olisi mahdollisuutta käyttää myös jotain tausta, esimerkiksi palvelinta tekemään niitä juttuja, jolloin tavallaan ei otettaisi niin paljon laskentatehoa tuosta itse suunnittelukoneesta irti. Mutta se on kuitenkin se, mihin ollaan peltuotteella päädytty, ja se on ihan ollut toimiva ratkaisu meille. Joo, kiitos Aleksi. Sitten voidaan käydä läpi hiukan tällaisia, mitä on nyt kokemusta integraatioista. Ollaan tehty niitä huomattava määrä Oscariin ja periaatteessa samat tällaiset niin kuin ylätason periaatteet nyt sopii, olisi järjestelmä mikä tahansa.
Aleksi tuossa toikin hyvin esille, mitä hyötyjä integraatio saavutetaan. Yleensä itse tiivistän ne karkeasti niin kolmeen eri pääpointtiin, eli se, että pystytään tekemään huomattavasti nopeammin, kun jää sen käsin syöttäminen pois, eli valjastetaan kone tekemään sitä, missä ne on hyviä, ja sitten taas ihmiset, suunnittelijat on taaskin toistaiseksi vielä onneksi siinä luovassa työssä omimmillaan, eli valjastetaan tosiaan kone tekemään tämmöistä niin raskasta työtä siinä mielessä, mikä vie paljon aikaa, eli se ajansäästö. Toinen on virheiden eliminointi, eli tällaiset integraatiot on tyypillisesti hyvin luotettavia, kun ne on kerran testattu ja todettu toimiviksi, eli ne käytännössä toimii joka kerta samalla tavalla, eli tietenkin jos siellä on joku virhe siinä integraatiossa, niin se toistuu systemaattisesti ja sellaiset pystyy silloin helposti eliminoimaan, eli sen käyttöönoton jälkeen niin se on erittäin yksinkertainen käyttää ja myöskin virheetön. Ja se kolmas asia, mikä tulee yleensä näistä johtuu näistä kahdesta edellä mainitusta, on se, että vaikuttaa huomattavasti työtyytyväisyyteen, kun voi luottaa siihen, mitä tekee, niin on tuottaa validia dataa, mitä pystyy sitten käyttämään yrityksen muissa prosesseissa, eikä tarvitse välttämättä jännittää sitä, että kun kiireessä tekee ja kopioi tietoa toisesta paikasta toiseen paikkaan, että tulikohan nyt joku virhe tai muuta juttua, niin yllättävän paljon vaikutus myöskin siihen työtyytyväisyyteen, nehän pystyy käyttämään niin kuin aikaa järkeviin, arvoa tuottaviin työtehtäviin. Yksi iso huomioitava asia on olemassa olevan datan migraatio, eli harvoin päästä sellaisen tilanteeseen, että olisi periaatteessa suunnittelu aloitettaisiin nollista uudella järjestelmällä, kanssa, että ei ole mitään historiaa tai että tuotaisiin uusi ERP ja siellä ei ole mitään historiaa, vaan yleensä joko jommaskummassa tai molemmissa on olemassa jo dataa ja näitä pitää sit sovittaa keskenään. Ja esimerkiksi Peltuotteen tapauksessa oltiin siitä onnellisessa tilanteessa, että heillä oli jo järjestelmät, milloin oli esimerkiksi CAD-malleihin syötetty tuotetieto, jolloin se oli hyvä se data ja hyvä laatusta. Eli jos on huonolaatuista dataa, eli sitä puuttuu tai se on virheellistä, niin mikään integraatio ei tietenkään sitä siinä kohtaa pelastaa, että se jotenkin ihmeellisesti pystyisi sen huonon datan jalostamaan sit paremmaksi. Siinä toki pystytään tekemään tällaisia ratkaisuja, että sit olemassa olevasta datasta pystytään päättelemään asioita. Voidaan ajatella, että joku kuvauskenttä on joskus ollut vaikka nimellä name 1, joskus nimi 1, joskus description ja joskus kuvaus tai on nostettu muiden yritysten liiketoiminta ja sitä kautta saatu tällaista dataa, missä välttämättä kaikki attribuutit kohdilla, niin tällaista päättelyä pystytään tekemään, tai jos monta kertaa integraatiotapauksessa myöskin niihin malleihin ei ole syötetty kaikkia tarpeellista tietoa, koska sitä ei yksinkertaisesti ole tarvittu. Esimerkiksi nyt Oskarin tapauksessa hyvä esimerkki on niin nimikelaji, mikä on aika oleellinen tieto siellä, että se määrittelee, miten se nimike käyttäytyy ERPissä, niin jos niitä on aikaisemmin käsin syötetty, niin todennäköisesti se tieto on syötetty siinä vaiheessa, kun joku on käsin naputellut ja avannut sinne uuden nimikkeen sen CAD-tiedon perusteella ja päätellyt, että okei, tämä on raaka-aine ja tämä on jotain muuta. Mutta siinä integraation tapauksessa se pitää jostain tulla ja silloin pystytään monta kertaa tekemään sääntöjä ja päättelemään, että onko tämä alikokoonpano, pääkokoonpano ja niin edelleen, niin pystytään niin kuin tavallaan tuottamaan sellaista dataa, mitä välttämättä ei ole edes syötetty. Sitten kannattaa myöskin aina näissä tapauksissa, kun tehdään integraatio, niin kriittisesti arvioida niitä työskentelytapoja. Eli voi olla perinteikkeissä yrityksissä on totuttu tekemään asiat tietyllä tavalla ja niitä tavalla jatketaan niitä tapoja, koska näin on tehty aina ennenkin, mutta siinä vaiheessa, kun tuodaan integraatio, niin välttämättä ne kaikki olemassa olevat tavat ei ole enää järkeviä, eli kannattaa kriittisesti arvioida niitä, tutkiskella, että olisiko myöskin niin kuin työskentelytapoja syytä päivittää, eli se tarkoittaa sitä, että jos
pinttyneesti pidetään kiinni kaikista aikaisemmista tavoista, niin silloin myöskin sen integraation hintalappu helposti tulee korkeammaksi, koska siinä toteutetaan sellaisia asioita vaan sen takia, että näin on tehty ennenkin. Kun 2 tai useampia järjestelmää integroidaan keskenään, niin kannattaa myöskin määritellä tarkkaan se, että kuka hallitsee sitä dataa, eli puhutaan, jos käytetään englanninkielistä termiä, kuka on datamasteri. Niitä voidaan tehdä kenttäkohtaisesti ja tyypillisesti sellaisia asioita, mitä määritellään CADissa tai tulee sitä kautta vaikka jonkun osan paino ja muu tällainen juttu, niin halutaan, että jos näitä pitää päivittää, niin ne tehdään siellä CADissa, jotta se tieto on sielläkin oikein. Voidaan tehdä myöskin kaksisuuntaisia integraatioita, jolloin ne päivittyy molempiin suuntiin, mutta näissä kannattaa aina pitää se mielessä, että mitä monimutkaisemmaksi se tehdään, niin myöskin sit sellaiset mahdolliset virhetilanteet ja epäselvät tilanteet saattaa niiden todennäköisyys kasvaa. Sitten kannattaa miettiä myöskin tällaisia näin, että jos on paljon jotain räätälöintejä, niin niidenkin tarpeellisuus. Eli monta kertaa ERPiin pystytään tekemään asiakaskohtaisia juttuja just niiden työskentelytapojen kautta. Voidaan tehdä CADiin, PDM:ään samoja asioita. Niin nämä aina monimutkaista asioita ja myöskin sitten mahdollisesti voi hankaloittaa päivityksiä jatkossa. Eli vaikka integraation kerran toimitettu, niin kannattaa myös miettiä sitä hiukan eteenpäin horisontin taakse, että monta kertaa näistä muodostuu kriittisiä järjestelmiä yritykselle, että myöskin siinä tapauksessa, jos se kuitenkin se bitti sattuu menemään poikittain, niin on tarjolla hyvä tuki ja myöskin, että jatkoa ajatellen, niin järjestelmät kun kehittyy, tulee uusia versioita ERPistä, CADista, PDM:stä, niin myöskin se integraatio sitten siellä taustalla kehittyy ja huomioi ne muuttuneet ohjelmistot ja mahdollisesti ohjelmistorajapinnat. Ja sitten on hyvä myöskin aina kriittisesti ajatella sitä integraatiota ja sitä koko prosessia, että mikäli huomataan, että jonkun asian voisi tehdä toisinkin tai mahdollisesti automatisoida ja huomioida siinä integraatiossa, niin kirjata tällaisia ylös ja kerätä niitä ehkä silleen tulevaan tiekarttaan, että niitä pystyy sitten toteuttamaan jatkossakin tai myöhemmässä vaiheessa, että näitä integraatioita monta kertaa niin tehdään alkuun se periaatteessa minimi ja sitten kun huomataan, miten se toimii ja miten se vaikuttaa yrityksen muihin toimintoihin, niin pystytään myöskin jatkojalostamaan. Sitten meillä oli seuraava ehkä tämmöisiä muutamia vinkkejä, eli en nyt toista mitä Aleksi sanoi, mutta tosiaan jos tämän tiivistää, niin mikä etu siitä on, läpimenoajat voi lyhentyä huomattavastikin, eli pystytään tekemään rinnakkain eri toimintoja. Jos tehdään käsin, rakenteen siirto voi olla satoja tai jopa tuhansia komponentteja, niin jokainen ymmärtää, että se on hirvittävän työlästä ja myöskin virhealtista, niin niitä ei haluta tehdä monta kertaa. Että jos tulee muutoksia, niin silloin ehkä halutaan, että se on mahdollisimman täydellinen se rakenne siellä suunnittelujärjestelmässä tai PDM:ssä ennen kuin sitä siirretään ERPiin. Mutta jos meillä on automaattinen integraatio, että nappia painamaan me voidaan luoda uusia rakenteita ja päivittää olemassa olevia, niin silloinhan meidän kannattaa tehdä rinnakkain eri toimintoja, eli jollain ostokomponenteilla saattaa olla pitkä toimitusaika tai jotkut komponentit saattaa olla monimutkaisia aikaa vieviä valmistaa, niin tällaistähän kannattaa aloittaa jo, vaikka se suunnittelu olisi keskenkin, jolloin me pystytään sitä kokonaisläpimenoaikaa lyhentämään huomattavastikin, mikä sitten taas on selkeä kilpailueto yritykselle, jos pystytään toimittamaan asiakkaalle nopeammin heidän tilaamia tuotteita. Myöskin kannattaa panostaa siihen käyttöönottoon ja siihen integraation määrittelyyn, eli se monta kertaa maksaa itsensä takaisin se alkuun käytetty aika, eli kirjataan ylös, että taas mikä on se meidän lähtötilanne, miten me sovitaan, että mitä kenttiä liikutellaan järjestelmästä toiseen ja mitä tietojen tarkastuksia ja muuta tehdään, niin sitten myöhemmin, jos halutaan jatkokehittää tai ihmetellä, että miksi joku asia toimii niin kuin toimii, niin pystytään palaamaan siihen alkuperäiseen määrittelyyn. Eli ei kannata kiirehtiä tavallaan sen integraation toteuttamisen kanssa, vaan huolellisesti tutustua siihen lähtötilanteeseen ja määritellä,
miten sen halutaan toimimaan. Ja ehkä tuo kolmas kohta on sellainen, mitä kysytään kaikista useimmin, että jos on asiakasyritys, joka harkitsee integraation, niin siellä on, niin kuin, että no, mikä on tämmöinen niin kuin tyypillinen, että mitä se tyypillisesti maksaa ja mitä tyypillisesti integroida, niin oikeastaan sellaista vedenpitävää vastausta siihen ei ole olemassa, eli jokaisella yrityksellä on omat toimintatavat ja ne pitää ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun integraatio määritellään. Ja mitä aikaisemmin kerroin, niin kannattaa lähteä siitä liikenteeseen yleensä, että jokaisesta paikasta löytyy näitä poikkeustapauksia, niin välttämättä ihan jokaisen ei kannata uhrata älyttömästi aikaa, että tehdään kaikki mahdollinen alkuun ja yritetään sitten tehdä niin kuin todella täydellinen heti alkuun, että sitten siinä käy niin, että sitä rakennetaan pitkään ja hartaasti ja sitten jossain kohdassa todetaan, että ei näitä oikeastaan tämmöisiä ominaisuuksia tarvita, josta tulee sitten niin kuin turhaa ylläpitotaakkaa ja se nostaa sen integraation hintaa siihen alkuun, eli kannattaa pitää maltti siinä ja lähteä siitä liikenteeseen, mistä saadaan niin kuin isoin hyöty, että niitä pystyy helposti myös jatkokehittämään ja keräämällä niitä kehitystoiveja matkan varrella, niin pystyy rakentamaan sellaisia järkeviä kokonaisuuksia myöhemminkin, että käytetään pieni hetki aikaa ja pystyy sitten tuomaan sinne parannuksia tai muutoksia siihen olemassa olevan integraation, kun sitten on kaksi saatu kokemuksia siinä käytännön työssä. Tällaisia vinkkejä, mitä on tullut vuosien varrella mieleen. Mä voisin tuohon vielä täydentää ehkä sillain, mikä niinku tätä ERP-PDM-yhdistelmää niin 3 käytännön esimerkillä, että minkä takia tämän homman funtsimiseen kannattaa käyttää jonkun verran aikaa. Mä oon nähnyt itse ihan livenä ja olen ollut matkassakin, kun näitä on yritetty toteuttaa. Ennen kuin sitten sain valaistuksen muun muassa Teron opastamana, että miten asioita kannattaa hoitaa, niin että meillä on semmoisia niin kuin, asiakaskeissejä, missä tätä vähän niin kuin pelkistetään ja kyseenalaistetaan sillä, että kun täältä PDM-järjestelmästä nyt saa tämän Excelin tai XML pihalle, niin eikö se nyt vaan lueta sitten tuosta sokkona sisään ja näin, niin teknisesti ottaen joo, voidaan tehdä tämmöisiäkin pelkistyksiä, mutta mihin siinä sitä niin kuin järjen käyttöön niin kuin yleensä kannattaa harkita, niin on se, että ERP-järjestelmällä ja PDM-järjestelmällä niin ne rakenteet ei välttämättä omaa samaa filosofiaa niin kuin toimintamallista riippuen. Esimerkkinä, että jos niin kun siellä rakenteessa on joku vaikka levyleikeosa, niin sen käsittely tässä rajapinnassa pystytään ohjaamaan hyvin erilaiseen tilanteeseen. Sehän on täysin erilainen käsittely, jos se niin kun kohdeyritys valmistaa itse sen levyleikkeen versus, että se ostaa sen vaikka alihankkijalta. Ja tämän tyyppisiä asioita me pystytään tuossa ohjaamaan, että synnytetäänkö me sille leikeosalle jotain omaa rakennettaan, omaa työvaiheistusta, vai onko se enemmän kuva, joka pitää sitten lähettää ostotilauksen muodossa. Niin tässä on ensimmäinen ero. Toinen juttu on sitten, että PDM-järjestelmä niin vahvasti on yleensä siellä suunnittelun käytössä. Ja eri firmoissa on erinäköisiä kulttuureita, että miten se suunnittelu on osa sitä muuta prosessia. Suunnittelu ja hankinnan välissä on jotain rajapintaa. Jossain kohtaa voidaan tietysti olettaa, että nämä suunnittelijat suurin piirtein pystyy itse ostamaan niitä sieltä järjestelmästä ja niillä on kaikki tiedot, mitä hankintaan tarvitaan, mutta se ei läheskään aina ole se niin kuin koko totuus. Ja nyt tässä suunnittelun ja hankinnan välissä usein just tarvitaan tätä Teron mainitsemaa kahdensuuntaisuutta, että esimerkiksi yksinkertaisimmillaan näitä hankinnan ohjaustietoja pidetään yllä sitten ERPissä, jossa ne sitten varsinaisesti vaikuttaakin, ja vaikka joku toimittajatieto palautetaan sieltä nimikkeellä sinne PDM:ään päin, jotta se on sitten suunnittelijoillakin tiedossa, niin kuka tästä vastaa. Mutta tässä on niin kuin hyvin erilaisia tapoja toteuttaa se, että mikä on suunnittelu ja hankinnan välinen niin vastuujako, että kuka tekee mitä ja mihin järjestelmään, ja vaikuttaa isosti tähän asiaan. Ja myös sitten tuotannon ja suunnittelun välissä on usein niin kuin noin ainakin potentiaalinen kohta, että kuinka pitkälle on mietitty sitä, että miten
noin suunnittelujärjestelmässä tämä mallinnetaan näin, niin se ei välttämättä ole se sama yksi totuus, että miten se sitten niin kuin valmistuksella kannattaa palastella niin kuin esimerkiksi niin kuin puolivalmisteisiin ja isompiin kokonaisuuksiin. Ja tässä päästään sitten tuohon Teron mainitsemaan nimikkelajiohjaukseen, mitä sitten noin mietitään usein tosissaan niin kuin konkretian kanssa, että kyllä semmoisesta yhdestä pitkästä materiaaliluettelosta voidaan tehdä sinne päin hankintalista kyllä ERPin käyttöön, mutta ei se sitä prosessia tue, jos nämä ei olla ollenkaan mietitty, että mikä on se tuotannon ja suunnittelun välinen yhteistyö, mikä on se suunnittelun ja hankinnan välinen yhteistyö, tai että minkä tyyppisiä ne rivit siellä materiaalissa on. Ja nämä on nyt niin kuin sitä asiaa, minkä takia näissä kannattaa harkita sitä integraattorin käyttöä, koska nyt noin tavallaan niin kuin aidosti ne säästöt, niin siinä vaan siirtyy manuaalinen työ paikasta toiseen, jos ei tosissaan tehdä tätä niin kuin myös tätä käsitteellistä automaatiota siihen integraatioon. Siinä niin kuin ehkä tämä varsinaisesti mitä meillä on sanottavaa tähän kohtaan, mutta nyt olisi aika noin kysymyksille ja sieltä webinaarityökalusta löytyy questions-osuus, jonne voi rohkeasti kokeilla, että olisiko meistä apua heti mitenkin joihinkin kohtiin ja muutenhan palaillaan noin aiheen suhteen, mutta herättääkö kysymyksiä noin PDM-järjestelmien integroita uudestaan? Ja jos ei nyt tule heti mieleen kysymyksiä, että harmittelee 5 minuutin päästä, tai vitsi, olisi pitänyt kysyä niin aina voi jälkeenpäin pistää sähköpostia, niin palataan sitten jälkeenpäinkin asiaan, niin tässä näkyy kaikkien yhteystiedot. Nähtävästi näin tyhjentävä esitys. Niin mä ajattelin, että voidaanko tulkita niin, että oli niin täydellinen esitys, että se vastasi jo kaikkiin kysymyksiin. Ei jäänyt mitään enää vastaanottavaa. Mutta tosiaan, jos ei heti kysymyksiä, niin kuten Tero sanoi, niin näihin osoitteisiin voi kokeilla suoremminkin, tai jos on sellaisia kysymyksiä, että haluaa jos heti kohdistaa siihen omaan keissiinsä, niin totta kai meiltä noin apua mietintöihin saa. Ja tosiaan sekä sitten nyt niin kuin kysymykseen, että miten meidän PDM-tekemistä voisi suhteuttaa niin, että se istuu paremmin ERPiin, tai mitä meidän ERPillä voisi tehdä, jotta saataisiin tämä suunnittelu hyödynnettyä, niin rohkeasti kokeiluun vaan, jos tämmöinen keissi teillä tuntuu olevan käsillä. Muilta osin niin me kiitämme mielenkiinnosta ja toivomme, että webinaarimme tavoittaa teitä jatkossakin ja saatte tästä jotain mietinnän aihetta oman tekemisen kehittämiseen. Niin kiitos kaikille. Ja tallenne tulee jälkeenpäin näkyviin, niin pääsette sitten katsomaan, jos meni joku kohta ohi. Ja erityiskiitos Aleksille, että uhrautui vertamaan, että tämmöistä on tehty. Joo, ei mitään. Oli mukava käydä kertomassa. Eiköhän me tallenella webinaari tähän pisteeseen ja siihen voi palata jälkikäteen. Niin. Yes. Kiitos kaikille ja moi, mukava viikon jatko. Yes, morjes.